Moikka ja tervetuloa tänne mun työhuoneelle. Mun nimi on Anna ja mä teen työkseni keramiikkaa, pääasiassa tämmöistä taidekeramiikkaa, seinäreliefejä ja muita sellaisia taideesineitä, mutta tänään me päästään tekemään käyttökeramiikkaa, eli jokainen saa tehdä itselleen oman mukin. Toki sen voi antaa myös lahjaksi, jos haluaa. Nyt on ideana se, että siellä koululla te ensin suunnittelette paperille, että minkälainen olisi se teidän unelmien muki, minkä värinen, tulisiko siihen jotain kuvioa vai onko se yksivärinen, onko siinä korvaa, eli mistä pidetään kiinni. Sitten kun mä tuun sinne koululle, niin me tehdään ne mukit tämmöisellä nipistelytekniikalla, eli tuosta tuommoisesta savipallosta painellaan sormien avulla tämmöinen muki. Toki se voi olla muunkin muotoinen kuin just toi, minkä mä tässä videolla teen. Siihen mukiin voi halutessaan liittää tämän korvan lisäksi tietysti jotain muutakin, vaikka jotain palloja tai kukkia tai ihan mitä haluaa. Ne jokainen osa pitää vaan tosi huolellisesti tälleen liittää tähän mukiin, jotta se pysyy siinä polttoprosessin aikana kiinni eikä halkee. Sitten kun se mukin muoto on teille mieluisa, niin sitten päästään maalaamaan. Eli se mukin voi maalata ihan kokonaan jollain värillä tai sitten voi maalaa jotain kuvioita tai kirjoittaa siihen jotain. Sitten laitetaan omat nimikirjaimet sinne mukin pohjaan ja sen jälkeen mä otan ne mukit mukaan tänne mun työhuoneelle polttoon. Ensin ne poltetaan kerran tällaisessa raakapoltossa, jolloin ne kovettuu ja niistä tulee jo keramiikkaa ja ne on valmiita lasitettavaksi. Ja sitten mä teidän puolesta lasitan ne tämmöisellä läpinäkyvällä kirkkaalla lasitteella, mikä tuo ne värit sitten todella voimakkaina esiin ja tekee siitä mukista sitten semmoisen, että se kestää vettä ja astianpesukonetta. Ja sitten mä laitan ne lasituspolttoon. Se tosiaan tapahtuu siellä yli 1200 asteessa ja sen jälkeen ne mukit on valmiit. Te saatte viedä ne sitten kotiin ja joko ottaa omaan käyttöön tai antaa ne vaikka äitienpäivälahjaksi.